Tervetuloa Suomeen. Jäädeveden kotiin. Lähdevetemme pullotetaan vain 1,2 kilometrin päässä lähteestään Lahdessa. Vettämme ilmentää lähteestä pullon konsepti, joka takaa huippulaadun maailmalle. Veden pakkaamomme käyttää täysautomaatiota pullotuksesta aina lavalle pakkaamiseen asti, täyttäen korkeimmat laatu- ja yhdenmukaisuusstandardit. Olemme ylpeitä voidessamme ilmoittaa, että laitoksemme on FSSC 22000 sertifioitu, mikä varmistaa vaativien elintarviketurvallisuusstandardien täyttymisen. Jäädeä on saatavilla back-in-box-muodossa, mikä vähentää merkittävästi pakkaus- ja toimitusketjun ympäristövaikutuksia. Ilma ei pääse sisään annostelun aikana, mikä pitää veden raikkaana vähintään 2 vuotta avaamattomana ja useita viikkoja avaamisen jälkeen. Lisäksi jääde on saatavilla myös lasipulloissa. Tiukkoja laatuvalvontatoimenpiteitä sovelletaan koko prosessin ajan. Myös tuotemerkintöjen laatuvaatimusten seuranta kuuluu prosessiin. Olemme asentaneet Clean in Place-järjestelmän automatisoimaan puhdistusprosessit varmistaen, että kaikki laitteet puhdistetaan huolellisesti ja tuotteen laatu säilyy. Tarkkaa testausta tehdään varmistaaksemme, että tuotamme puhdasta, kirkasta ja raikasta vettä maailmalle. Tämä on Jääde.